Maarit, oot sä valmis? On. 3, 2, 1, mene! Oho. Aika pahasti horjattu alkuun heti. Hyvin menee! Tikkaista kiinni, noin. Se tikkaat ylös. Maarit menee aika nopeasti noin tikkaat. Menee Pasi suokin vähän nopeammin. Hyvä Maarit! Nyt vaan parru jalkojen väliin! Maarit ei oikein tiedä miten pääsi pitäisi asettua tällä hetkellä. Ei muuta kuin puomi haarojen väliin matkaa. Pidä tasapaino vaan! Hyvä Maarit, älä mennä vaan! On paha paikka. Älä luovuta! Maaritilla on ihan selkeät vaikeuksia tällä hetkellä. Jaksaa vielä! Paina Paina vaan vielä! Maaritilla on kädet suorana, puhaltaa aivan hapoilla. Paina vaan! Mä en jaksa. Älä anna periksi nytte! Aika! Se on siinä. 3, 2, 1, mene! Sulla on Pasi 10 minuuttia aikaa, mutta älä nyt käytä kaikkea! Tuo ensimmäinen on siis leveämpi kuin tuo ylempi. Että kannattaisi mennä lujaa. Pasi ottaa aika varma päällä. Ei pelaa aikaa vasta. Kannattaisi mennä lujempaa. Pasi on tikkaana nytte. Pasi! Pasilla on ote puomista. Pasi on puomilla jo. Näyttäis vähän siltä, että Pasi on mennyt tuommoista aikaisemminkin. Paina vaan, puolet välissä mennään jo! Pasi puuskuttaa aika lailla siellä jo. On vissiin vähän rankempaa, kuin vois luulla. Siellä ollaan, toiset tikkaat. Hyvä Pasi! Viimeiset tikkaat! Pasi on ihan viimeisten tikkaiden yläpäässä. Äijä puuskuttaa aivan törkeästi. Pasi on tällä hetkellä yli 25 metrin korkeudessa viimeisellä tasanteella. Varmasti aivan puhki. Jalat tärisee. Kuule, se huoltaa tänne asti. Lähellä ollaan jo! Aika! Hyvä Pasi!